No niin, hyvää päivää taas rakkaat mussukat ja tervetuloa mukaan seuraamaan Wilson kolmoskurssin eli ekologian luentoa, joka käsittelee tänään populaatiodynamiikkaa ja ennen kaikkea K- ja R-lajeja. Kun ajatellaan sitä, millä tavalla populaatiot kasvavat ja sitten toisinaan myöskin romahtavat, niin tätä esittää niin sanottu logistisen kasvun malli, jossa on X- ja Y-akseli ja X-akselilla aika, Y-akselilla yksilömäärä. Kun jokin populaatio alkaa kasvaa, siis jokin porukka eli populaatio, niin kasvu on aluksi hirveän hidasta, kun on hyvin vähän yksilöitä, jotka jälkeläisiä tuottaa. Sitä mukaan, kun jälkeläismäärä kasvaa, niin tämä kasvu alkaa kiihtyä, koska nekin kaikki jälkeläiset yhtyvät sitten lisääntymisen riemuun. Ja hetken aikaa tämä on tämmöistä aivan pystysuoraa eksponentiaalista vääntöä, kunnes sitten lopulta ympäristön tila tai vaikkapa ravinnon määrä, pesäpaikat, kaikki tämmöiset, tai suojapaikat jossain suomalaisessa talvi-ilmastossa vaikkapa, niin alkavat rajoittaa sitä ikuisen kasvun ihannetta ja lopulta se sitten asettuu jollekin tasolle tämä yksilömäärä tässä populassa. No tätä tasoa, jolle tuo yksilömäärä täällä asettuu, kutsutaan alueen kantokyvyksi. Se on sellainen yksilömäärä, minkä se alue pystyy kestävästi elättämään. Ja tässä mallissa näyttää siltä, että tämä tosiaan asettuu jotenkin kauhean vakaasti tänne, mutta eihän se oikeasti asetu, vaan tämä on sellaista jatkuvaa hakemista. Täällä tapahtuu erilaisia heilahduksia, mutta tämä on tämmöinen tilastollinen keskiarvo, että jollakin tasolla se väkimäärä siellä pysyy. No, jos ajatellaan, että täällä olisi yksilöitä joku tietty määrä, vaikka tommonen määrä, pannaan tuohon nyt vaikka se kirjain N, että hetkellä T1, pannaan tänne T1 hienosti, näyttää kauhean upealta, eikö vaan? Yksilöitä olisi N-kappaletta, niin tässä vaiheessa, kun tuolla on vielä aika mukavasti tilaa tuolla alueella, tossa on kasvun vara, kuinka monta yksilöä sinne vielä mahtuu. Ja se kasvun varahan on tässä nyt sitten tämä lukumäärä vähennettynä tuosta kantokyvystä. Eli toi rakonen tuossa on K-N. Ja tämä porukan määrä tuossa on sitten N. Että esimerkiksi vaikka 103 yksilöä voisi olla. Ja sitten tätä voi olla vielä kasvun varaa täällä, vaikka joku 28 mahtuisi vielä lisää. No se, millä tavalla populaatio kasvaa ja kehittyy, riippuu kahdesta asiasta. Toinen asia on toi kasvun vara. Mitä pienemmäksi se käy, sitä hitaammaksi käy tämä populaation kasvu. Ja toisaalta meillä tuli esille äsken, että myöskin tämä lisääntymässä olevien yksilöiden määrä, se on sellainen, joka vaikuttaa tähän kasvunopeuteen. Ja sitten yksinkertaisesti se, kuinka paljon tämä kyseinen laji, jota tässä tarkastellaan, pitää tapanaan tuottaa jälkeläisiä jossain aikayksikössä. Ja se jälkeläistuotto on nimeltänsä lisääntymiskerroin. Sitä on tapana merkitä sellaisella symbolilla kuin pikku r. Täällä kuvausryhmä tasapainoilee kansainvälisen kuvavirran vaatimusten mukaan. Mä pistän tähän nyt vähän näkyviin näitä, mitä tässä äsken tuli turistua. Eli N tarkoittaa yksilömäärää, K on sen alueen tämmöinen kantokyky. Sitten K-N, tässä oli tämmöinen kuin kasvun vara. Ja nyt ennen kuin mä kävin tuohon kameran kimppuun, niin mä toin esille tämmöisen kuin lisääntymiskerroin tai kasvukerroin, eli R. Ja tämä tulee englannin kielen sanasta reproduction rate, joka on suomeksi lisääntymismäärä. Mutta silloin tämmöinen nimi kuin lisääntymiskerroin, tai siitä käytetään myös nimitystä kasvukerroin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kuinka paljon
jälkeläisiä syntyy aikayksikössä. Tämä useimmiten on vuosi. Täällä Piosan puolella tämä aikayksikkö, jossa asioita tarkastellaan. Tai se voi olla myöskin sitten vaikka sukupolvi, että kuinka monta ipanaa yksi esimerkiksi sukupolvi yhtä hyvin siinä saattaisi olla. Pannaan tuo aikayksikkö tai sukupolvi. No, noista asioista nyt sitten eräät ovat sellaisia, jotka pyrkii kiihdyttämään kasvua, ja eräät toiset on sellaisia, jotka pyrkii sitten oikeastaan jarruttamaan kasvua. Ja näitä kiihdyttäviä tekijöitä on yksilömäärä ja sitten tämä lisääntymiskerroin. Mutta jarruttaviksi tekijöiksi muodostuu sitten tämä kantokyky ja ennen kaikkea se kasvun vara siihen kantokykyyn nähden. Mitä pienempi se on, niin sitä vähemmän on sitten mahdollista niitä jälkeläisiä alueella ylläpitää. No, kun ajatellaan maapallon eliölajeja, niin ne voidaan näiden tässä mainittujen kirjaimien mukaisesti, jakaa kahteen ryhmään. Puhutaan sellaisista lajeista kuin K-lajit. Ne on sellaisia lajeja, jotka pystyvät ylläpitämään aika vakaita kantoja. Että kun ne saavat aikaiseksi sen tietyn jälkeläismäärän, joka on lähellä tätä alueen kantokykyä, niin siellä ei ole odotettavissa mitään kauhean suuria kannan romahduksia eikä myöskään ylilyöntejä. Vaan K-lajit on lajeja, joilla tämä yksilömäärä pysyy aika vakaana. K-lajien lisäksi on olemassa sellaisia kuin R-lajeja. Ja se R viittaa nyt tuohon lisääntymiskertoimeen. Niillä on erittäin vimmainen tapa tuottaa jälkeläisiä. Ja se johtaakin nyt sitten tässä kasvukäyrässä sellaiseen piirteeseen, että R-lajeilla niin säännön mukaan käy niin, että tämä hienosti näyttää niin kuin menevän tämä populaation kasvu. Mutta kun ne on R-lajeja, jotka tuottaa kamalan määrän jälkeläisiä kerralla, niin tässä vaiheessa, missä pitäisi ymmärtää, että ei nyt enää oikein mahu tähän maailmaan ipanoita, niin tämä porukka ei pystykään painamaan jarrua. Vaan kun ne tuottaa kerralla ja hyvin tiuhaan tahtiin aina suuren määrän jälkeläisiä, niin näillä käy niin, että tämä populaation kasvukäyrä meneekin tuon kantokyvyn lävitse hirveän korkealle, josta seuraa sitten kauheita murhetta, hillitön murhenäytelmä. Sieltä loppuu sitten sapuska ja pesäpaikat, ja sen tuloksena tämä kanta seuraavassa vaiheessa romahtaa. No, nyt tämmöiselle R-lajille vakavakaan kannan romahdus ei ole mikään ongelma, koska ne tyypillisesti tuottavat sitten kerralla aina hirveän määrän jälkeläisiä ja niitäkin vielä tiuhaan tahtiin. Joten vaikka tämä romahtaa, niin so not. Tämä porukka alkaa jälleen tuottaa niitä jälkeläisiä. Ne pari hassua yksilöä, jotka jää henkiin, niin nopeasti korjaa tilanteen. Täällä on taas ihan sikana sakkia, mutta kas kummaa, virheistä ei ole viisastuttu, vaan R-lajit toistaa tämän virheensä. Taas se kanta hipoo taivaita, romahtaa jälleen, ja ne pari hassua, jotka jäi henkiin, jälleen rupeaa toistamaan tätä virhettä. Toisin sanoen, tästä näkyy, että K-lajeilla on hyvin tällainen vakaa tämä ikään kuin lisääntymisen tapa, mutta R-lajeilla tähän liittyy tämmöinen hyvin voimakas syklisyys. Puhutaan syklisistä kannanvaihteluista. Eli tässä mennään ylös alas niin kuin hississä. Keltainen käyrä kuvaa näitä. No, toi sana syklisyys, sehän viittaa ympyrän muotoisuuteen. Ja se ympyrän muotoisuus näkyy
jos tarkastellaan vaikkapa esimerkiksi petojen ja saaliseläinten tai vaikka loisten ja saaliiden välisiä suhteita. Mä jälleen täällä nappaan tuolta taululta uuden palstan ja mä viritän siihen näkyviin tämmösen vähän samanlaisen tuollaisen syklisen tilanteen, jossa näillä akseleilla on nyt toisella akselilla, niin vaikkapa pannaan siihen vaikka isäntälaji. Yhtä hyvin tämä voisi olla nyt vaikkapa saalis. Ja Y-akselilla on sitten loinen. Ja aivan yhtä hyvin loisen tilalla tässä tietysti voisi olla vaikka peto. Loisintahan on oikeastaan sellaista hirveän erikoistunutta saalistamista. Täytyy olla hirveän taitava saalistaja, että loisena pärjää, koska loiset ei... Ne tietysti itse menee... Niille käy itselle hullusti, jos loinen on niin rankka isäntäeläimelleen, että se isäntäeläin kuolee. Niin loisen täytyy osata sillä sopivasti riistää sitä isäntää, ihan vaan pikkasen, kohtuullisesti, niin kuin verottaja. Niin silloin loisella menee hyvin. Mutta jos ajatellaan semmoista tilannetta, että esimerkiksi meillä on täällä vaikka peltomyyrä ja täällä on väkäkärsän mato, joka loisii siellä peltomyyrän suolistossa. Niin peltomyyräkannan lisääntyessä alkaa myöskin väkäkärsämatojen määrä kasvaa. Ja kun väkäkärsämatojen määrä kasvaa riittävästi, niin noiden loisten määrä alkaa vähetä. Ja nyt kun... noiden myyrien määrä alkaa vähetä. Ja kun myyrien määrä vähenee riittävästi, niin silloin alkaa väkäkärsämatojenkin määrä vähetä. Ja kun taas väkäkärsämatojen määrä vähenee riittävästi, niin myyrien määrä alkaa kasvaa. Ja taas kun myyrien määrä kasvaa, niin väkäkärsämatojen määrä kasvaa. Ja kun väkäkärsämatojen määrä kasvaa, niin myyrien määrä vähenee. Ja kun myyrien määrä vähenee riittävästi, niin sitten... Väkäkärsämadot on ihan helisemässä ja taas myyrien määrä alkaa kasvaa ja väkäkärsämatojen määrä kasvaa ja myyrien määrä alkaa vähetä ja väkäkärsämatojen määrä alkaa vähetä ja näin. Tässä alkaa näkyä tämmöinen niin kuin syklisen kannanvaihtelun tosiaankin syklisyys. Että tässä voisi nyt olla sitten vaikka yhtä lailla tunturisopuli ja vaikka vaivaiskoivu, joka on yksi ravintokasvi. Tänä vuonna muuten tuolla Lapissa onkin, elämme siis vuotta 2007 syksyä, niin siellä on ihan hillittömästi tunturisopuleita. Kävi siellä vaelluksella ja siis niin kuin aivan hurmaavia. No jo, tuolla kivien kolossa, kun kävelet ohi, niin sieltä kauhean nalkutus, ne on heti kimpussa. Sitten ne ui ihan pähkähulluista paikoista, kauheista virroista ylitte siellä. Ja mäkin sain valokuvan. Semmoisesta uivasta sopulista ihan tuosta puolen metrin päästä otin. Voisin teille vaikka tuodakin sen tässä lähipäivinä. No sillä tavalla niin R- ja K-lajit nyt sitten eroavat toisistaan. R-lajeilla on tämmöinen voimakas syklisyys, K-lajien kannat pysyy yleensä aika vakaina. No jos nyt mietitään sitten lajien uhanalaisuutta. Luonnon monimuotoisuutta eli biodiversiteettiä ja näitä uhanalaisuuskysymyksiä, niin kun ihminen vaikuttaa ympäristönsä, niin se aiheuttaa useimmille eliölajeille sitä, että niiden populaatiot pienenee. Ja R-lajeilla ei tämmöisessä tilanteessa ole mitenkään hirveän suurta hätää eikä vaaraa, koska R-lajit ovat luonnostaan geneettisesti varautuneet siihen, että niiden kannat romahtelee joka tapauksessa. Oli tässä nyt syynä sitten ihminen tai se, että R-laji itse mokaa. Niin ne ovat geneettisesti varustautuneet siihen, että so not. Kyllä me täältä vielä ylös ponnistamme. Mutta K-lajien osalta tämä tilanne on nyt sitten monellakin tavalla huono. K-lajit ovat perinnöllisesti sopeutuneet hyvin hitaaseen lisääntymiseen.
Niillä on pitkä sukupolven väli. Voi olla, että esimerkiksi joku vaikkapa sinivalas, niin se tulee sukukypsäksi jossakin 10 ikävuoden tietämissä. Eli se on valtavan pitkä se aika ennen kuin edellinen sukupolvi sitten pääsee mukaan tähän lisääntymisen riemuun. Ne tuottaa yhden jälkeläisen kerrallaan. Ja kaiken lisäksi ne vaatii vielä isoja elinympäristöalueita pärjätäkseen. Ja nämä asiat yhdessä niin johtaa siihen, että jos nyt ihmisen vaikutuksesta joku tällainen K-lajin kanta romahtaa, niin K-laji ei olekaan tähän valmistautunut. Vaan se kestää sitten hirveän kauan ennen kuin tuollainen K-laji lopulta saa sen romahtaneen populaationsa kasvuun. Mä en sitä nyt tohon edes piirrä, mutta se on jossain tuo kilometrin päässä sitten. No se, että ne on perinnöllisesti huonosti sopeutuneita tähän, niin on siis nimenomaan perua siitä, että niiden geenit määräävät sen, että ne tuottaa harvakseltaan pienen määrän jälkeläisiä. Ja se, että ne tuottaa harvakseltaan pienen määrän jälkeläisiä, on tietysti se avain tähän, että ne pystyy pitämään kannan vakaana. Et jos joskus vaikka jossain norsuporukassa tulee pari ylimääräistä yksilöä, niin aika nopeasti ne kaksi ylimääräistä yksilöä sitten kuolee siinä populaatiossa toisesta päästä jostakin. Pienetkin yksilömäärän muutokset aiheuttaa tuntuvia vaikutuksia ja se porukka niin tuntee sen sitten nahoissaan. Mutta jos ihminen saa tämmöisen kannan romattamaan, niin siinä ollaan. Me voidaan ajatella näitä nyt oikeastaan sillä tavalla, että R-lajit ovat tässä alkuperäisessä kasvukäyrässä, tässä valkoisessa käyrässä, niin erikoistuneet nimenomaan tähän käyrän alkupäähän, ne osaa kauhean hyvin nämä asiat. Romahtaneen kannan uudelleen kasvattaminen on niin kuin R-lajien erikoispiirre. R-lajien vahvuus on ikään kuin täällä käyrän alkupään asioissa, mutta ne tyrii tuolla. Ja vastaavasti sitten, jos ajatellaan K-lajeja, niin K-lajit saa hirveän hyvin tämän osan tästä kasvukäyrästä. Ne on täällä vahvoilla. Mutta jos kanta pääsee romahtamaan, niin sitten niillä menee huonosti. Tässä on yksi selitys siihen, minkä takia suurin osa maapallon uhanalaisista lajeista on nimenomaan näitä K-lajeja. Että ihminen pirstoo elinympäristöjä ja K-lajit on isokokoisia. Ne tarvii isoja yhtenäisiä elinympäristölaikkuja. Niitä on muutenkin vähän. Ja kaikki nämä tämmöiset saariteoriasta tutut niin kuin uhanalaisuuskuviot on niille nimenomaan sitten vaikeita. R- ja K-laji-asioihin liittyy myöskin ilmiö nimeltä evolutiivinen viive. Tällä tarkoitetaan sitä, että geneettisessä mielessä kaikki populaatiot ja kaikki yksilöt ovat aina tavallaan yhden sukupolven verran tuotekehittelystä jäljessä. Jos ajatellaan vaikka meitä ihmispoloisia, niin kun tässä itse on ipanoiden teko vaiheessa ja tänään laittaa alulle lapsia, niin ne geenit, mitkä ovat tässä tämänhetkisessä ympäristötilanteessa kova sana, ovat nyt niitä, jotka päätyvät sitten niille meidän omille jälkeläisillemme. Ja näiden meidän jälkeläistemme pitäisi niillä tänään hyvillä geeneillään pärjätä sitten elämänkaarensa loppuun saakka. Eli toivon mukaan ainakin 80 vuotta tästä eteenpäin. Näin ollen K-lajeilla, kuten juuri vaikkapa meillä ihmisillä, on erittäin huono geneettinen reagointikyky ympäristössä mahdollisesti aika nopeastikin tapahtuviin muutoksiin. Tämä tilanne on täysin erilainen meillä K-lajien edustajilla R-lajeihin verrattuna.
Jos ajatellaan tätä äskeistä esimerkkiä, että ihmisellä esimerkiksi saattaa kulua vaikkapa 80 vuotta tähän koko elämän kaareen. Kaiken aikaa ollaan yhä enemmän ja enemmän jäljessä ikään kuin geneettisesti tästä omasta ajastamme. Sen sijaan R-lajeilla niin sukupolven väli on lyhyt, vaikkapa joku peltomyyrä tuottaa yhden kesän aikana parhaimmillaan 3 jälkeläiset ja kaikki ne jälkeläiset vielä saavuttavat sukukypsyyden. Eli peltomyyrä pystyy reagoimaan jo 5 viikossa omilla geeneillään ympäristössä tapahtuviin muutoksiin. 5 viikon välein markkinoille tulee ikään kuin uudistetut tuotteet, uudet poikaset, joista varmaan löytyy joitakin sellaisia yksilöitä, joiden geeniyhdistelmät ovat juuri niihin olosuhteisiin hyvät. Mutta sen sijaan meillä ihmisillä tai vaikka jollain Kalifornian kondoorilla niin kestää hirvittävän kauan ennen kuin taas uusi tuoteerä saadaan tänne uusiin markkinaolosuhteisiin. Tämä on nimeltänsä evolutiivinen viive. No evolutiivisen viiveen kääntöpuolena tulee esille sitten myöskin kuoleman biologinen merkitys. Nimittäin se, että ihminen tuottaa jälkeläisiä hyvin harvakseltaan, kuten kaikki muutkin koolajit, on mahdollista vain sen vuoksi, että me ollaan sitten yksilöinä hirvittävän sitkeitä ja pitkäikäisiä. R-lajeilla puolestaan niin tämä tiuhan jälkeläistuotannon korkean lisääntymiskertoimen kääntöpuolena on se, että kun tuotetaan usein jälkeläisiä, niin myöskin niiden jokaisen jälkeläissukupolven täytyy olla lyhytikäinen. Täytyy siis olla varmuus siitä, että edellisen sukupolven edustajat kuolevat tuota pikaa pois, ennen kuin on mahdollista tuottaa uusia jälkeläisporukoita tänne tiuhaan tahtiin. Ja nyt tämä on myös sellainen syvä viisaus, että nämä erittäin hyvin evolutiivisesti varustautuneet R-lajit ovat myöskin tämän valtavan niin kuin elämän voimansa kääntöpuolena kauhean hyviä myöskin kuolemisessa. No tavallaan me jokainen sitten teemme ikään kuin elämämme viimeisenä toimenpiteenä tämmöisen valtavan evolutiivisen hyvän työn kuolemalla maailmasta pois. Nyt on taas pienen tämmöisen retrospektaakkelin aika, eli aika tarkastella sitä, mitä tämän mun äskeisen luentoni aikana oikein läpi käytiin ja missä järjestyksessä. Mä aloitin luentoni esittelemällä logistisen kasvun mallin, tuomalla esille nämä peruskäsitteet kantokyky, yksilömäärä ja sitten populaation kasvun vara, eli K-N. Tämän jälkeen tähän tehtäväkentälle tuotiin käsite R, eli lisääntymiskerroin. Ja sitten ruvettiin katsomaan, että millä tavalla K- ja R-lajien kannanvaihtelut eroavat toisistaan. Todettiin, että K-lajit on kauhean hyviä täällä kasvukäyrän yläpäässä. Ja vastaavasti sitten, että R-lajeilla tapahtuu niitä hurjia ylilyöntejä, mutta ne ovat perinnöllisesti sopeutuneitakin juuri tähän kasvukäyrän alkupään tilanteeseen. Tämän asiakokonaisuuden jälkeen vähän seurattiin isännän ja loisen välistä suhdetta, sitä, mitä tuo oikein tarkoittaa, tuollainen syklinen kannanvaihtelu, että se voidaan esittää myös tällaisena niin kuin ympyrämäisenä käyränä. Ja sitten oli puhetta evolutiivisen viiveen olemuksesta. Pannaan sekin nyt vielä ihan tuohon näkyviin. Käytiin R- ja K-lajien elämänkaaria tällaisella aikajanalla sitten siinä vertailemaan, ja tämän evolutiivisen viiveen huipentumana sitten lopulta oli puhetta kuoleman evolutiivisesta merkityksestä.
nyt teidänkin siellä kotona kannattaisi sitten tämän saman luentorungon mukaisesti yrittää itse ilman papereiden tukea pitää tämä vastaava luento jollekin lähiomaiselle. Siinä jos onnistutte, niin voitte olla sitten jossain määrin tyytyväisiä omaan oppimiseennekin. Kiitos.